Tiedättekö, kun ihanaa on ajatella, että jes, kiva, kun on iso moottoripyörä ja kortti. Ja ajelette kaikessa rauhassa, mukavassa kelissä ja sitten alkaa tulla kaatamalla vettä. Käy muuten pikkasen korkeita tyhjäkäyntiä, pitäisi varmaan vähän säätää. Tai ei oikein tykkää tästä kelistä varmaankaan. Pitkään on ottanut pääsee ajamaan ja sitä aina muu. Kyllä tää syksy on vaan ihana aika. Ei vaan, hyvä että on kortti ja pyörä valmiina, niin sitten on kiva lähteä ajamaan heti keväällä. Toivottavasti ei olisi kotoriprojektina silloin. Vesisadekin on vähän osa tätä moottoripyöräharrastusta ja toki nyt syksyllä sataa hieman enemmän kuin mitä yleensä. Mutta mun mielestä niin moottoripyöräys on vähän yleisesti se ongelma, että pelätään vähän liikaa sitä sadetta ihan niin kuin kesälläkin. Hyvinhän tosta kerkee. Sadekelilläkin vaan sit on tärkeetä, että on asianmukaista ajokamppeet ja toki nyt kun on vielä pimeetä ja märkää, niin saa olla todella varovainen, että et etuvalo on tosi hyvä, takavalo on tosi hyvä, vilkut on niinku, että kyllä ne oikeesti niinku näkyy tuolta. Et se on hyvä, että mulla on sillä lailla kaikki kondiksissa, sit mulla on toki täysin vedenpitävät ajokamat, niin mikäs tässä sen kuajelee, että toki täällä on hieman vilpone, mut no, enpähän ainakaan kastu, et sit jos alusvaatteekin kastus, niin olisi kyllä todella ikävää. Mut ei tää niinku sateessa ajaminenkaan, niin ei tässä nyt mitään vikaa oo. Ja hei, jos joku ihmettelee mikä tuo keltainen valo on, niin ei oo moottorin vikavalo. Mulla on vaan bensa loppu. Sateessa ajaminen on mukavaa niin kauan kun muistaa oikeet ajovarusteet ja sitten säätää tilanne nopeuden kelin mukaan. Näihin vinkkeihin lopetellaan tää lyhykäinen pätkä.